kiitoksia. Sinne tuli kysymyksiä ja yritin niitä parhaani mukaan tähän kerätä. Ja oikeastaan tähän väliin sanon vielä sen, en muista sanoinko sitä tuossa alussa, kun olin niin jännittävää ylipäänsä lähteä Tampereelta Helsinkiin tänään tämän kaiken kotona istumisen jälkeen, niin jäi varmaan asioita sanomatta, niin sanon nyt, että tosiaan tämä tallenne tästä webinaarista ja nämä materiaalit tulee sinne Barnahus-hankkeen nettisivulle kyllä sitten myös myöhemmin katsottavaksi, ja tämä on myös tarkoitus tekstittää ruotsiksi ainakin, näin olen ymmärtänyt, että sekin vaihtoehto sieltä sitten löytyy jonkun ajan kuluttua. Mutta ensimmäisenä oikeastaan kysyisin, tuossa Tainon alkupuheenvuoron aikana kysyttiin sitä, että nyt on ollut vähän lehdistössäkin juttua taas viimeisin, oliko se ihan eilen pienen lapsen ikävä tilanne, että onko lehdistö jotenkin tarttunut nyt just korona-aikana hanakammin tähän väkivaltateemaan, tai näkyykö se muuten, sulla niitä lukuja siinä jo vähän tulikin siinä sun esityksessä, mutta jotenkin, että onko nyt ehkä media nostanut vielä enemmän tätä esiin, vai onko oikeasti yleistyneistä ilmiöistä kyse nyt korona-aikaan? Niin, no, tämä on varmaan just niitä kysymyksiä, joista me tarvitaan vielä lisätietoa. Ehkä tässä kysyjällä on mielessä nämä lapsiin kohdistuvat henkirikokset, joita tosiaan on ollut tässä tämän pandemian aikana jo useampia. Ja jos me ajatellaan tilastoja, niin niitä viime vuosina niin kuin vuosittain on tullut keskimäärin joitakin muutamia. Et kyllähän toi nyt sinänsä kiinnostava ja tosi surullinen tämä ajanjakso on ollut, mutta mä en ehkä vielä tekisi siitä pidemmälle meneviä johtopäätöksiä, että meidän täytyy sitä dataa kerätä lisää. Ja tosiaan varmasti on niin, mikä on ihan hyvä, että tästä ilmiöstä tai väkivallasta tänä niin kuin pandemian aikana niin on kirjoitettu aika paljon. Et ihan ensimmäiset viikot oltiin aika hiljaa ja ehkä keskityttiin enemmän siihen virusasiaan ja siihen uutisointiin, mutta sitten hyvin nopeasti kyllä lähdettiin miettimään näitä sosiaalisia vaikutuksia ja varmasti myös sit raportoidaan niistä, mikä on toisaalta tosi hyvä juttu. Että aika näyttää, mutta että toivottavaa on, että se, mitä viitteitä nyt on saatu, niin ei sitten jatkuisi pidempään. Hyvä, kiitos. Ja sitten tuli paljon kysymyksiä siinä Saaran esityksen aikana. Tuu tänne vaan, niin yritetään mahtua samaan kuvaan. Ja tosiaan siinä näkyy äänestyksessäkin, että poliisia on aika paljonkin konsultoitu. Jotkut siellä kommentoi, että ei ole konsultoinut ketään, tai toisaalta sitten jotkut kommentoi myös, että on sitten konsultoinut myös molempia tahoja. Et sillä tavalla on ihan hyvä huomata, että se on käytössä, ja siellä tuli myös kiitoksia poliisin konsultaatiosta, että on ollut apua omaan työhön, niin semmoistakin palautetta sinne ehti jo tulla. Mutta tosiaan keräsin näitä kysymyksiä vähän, mitä sieltä tuli, ja yksi oli tämmöinen siinä kohden, kun puhuit niistä eri pahoinpitelymuotojen eroista, että voiko pahoinpitely ylipäänsä olla lievä, jos huoltaja kohdistaa sitä lapseen, joka on aina alisteisessa asemassa siihen huoltajaan nähden, niin voidaanko siitä ajatella, että se on lievä pahoinpitely? Se on ihan hyvä ja relevantti kysymys. Rikoslaki ei ole ottanut huomioon tätä valtasuhdetta siinä tunnusmerkistössä, eli se teko tulee arvioitavaksi sen perusteella, mitä näittekin tässä lievänä tai perusmuotoisena pahoinpitelynä. On totta, että hyvin herkästi lapseen kohdistuva väkivalta arvioidaan sen perusmuotoisen pahoinpitelyn puolelle, juuri sen lapsen puolustuskyvyttömyyden ja sen niiden voimasuhteiden vuoksi. Mutta ne pykälät on siellä rikoslaissa ihan samalla tavalla. Niiden puitteissa arvioidaan lapsiin kohdistuneita tekoja, mutta totta kai kun kohteena on lapsi ja vielä mitä pienemmästä lapsesta on kysymys, niin kyllä aika herkästi ollaan siellä pahoinpitelyn puolella, mutta tämä rajanveto on kuitenkin sellainen, että lainsäätäjä on tarkoittanut, että sitä tehdään, että niistä lievistä pahoinpitelyistä enimmäisrangaistus on siellä ilmoitusvelvollisuuden kriteeristössä sen takia, että ihan niistä kaikista lievimmistä ei ilmoituksia sitten olisi velvollisuus poliisille tehdä. Sehän ei tosiaan poista, niin kuin Saara sanakin, niin sitä lastensuojeluilmoituksen tekovelvollisuutta, että se ei silti tarkoita, etteikö jotakin tapahtuisi ja jotakin interventioa siihen tilanteeseen tulisi, vaikka sitten poliisi sen linjaisikin jotenkin sillä tavalla, että siitä ei rikostutkinta esimerkiksi käynnisty.
Sitten tuosta konsultaatioteemasta oikeastaan voisi jatkaa, ja siellä aktiivisesti kommenttipalstalla myös vastattiin jo annettuihin kysymyksiin, mutta otetaan ne tässä vielä yleisesti, niin jos ei kaikki ole seurannut sitä keskustelua siellä, niin tulee esiin, että yksi pohdinta oli sitten, että onko siinä sitten vaara, jos ilmoittaja jää siinä pohtimaan, että nyt en tiedä, minkä muotoisesta pahoinpitelystä on kyse, ja sitten jääkin ilmoittamatta, niin näissä varmaan se konsultaatio on se yksi vastaus. Onko sulla jotain muuta kommentoitavaa siihen asiaan? No siis jos on epävarma ja ei oikein saa selvyyttä siihen itse, niin mieluummin sitten tekee sen ilmoituksen, kun jättää tekemättä. Että se sitten vaan työllistää poliisia, ei se vaikutus ole sen dramaattisempi. että mieluusti sitten otetaan ne ilmoitukset vastaan, jos vaihtoehto on se, että ne jää tekemättä. Mutta sitä konsultaatiomahdollisuutta kannattaa aktiivisesti käyttää. Uskoisin, että kaikki muutkin poliisilaitokset mielellään niitä puheluita ottaa vastaan ja niitä asioita pähkii yhdessä. Nämä tunnusmerkistöihin, lievään perusmuotoiseen tämmöiset liittyvät kysymykset ei ole niin kuin lain käyttäjällekään helppoja, ja voi olla, että niitä pohditaan välillä ihan korkeampia oikeusasteita myöten, että mielellään kyllä käydään sitä keskustelua sen soittajan kanssa. Ja oikeastaan nyt esitän itse tähän jatkokysymyksen, mikä on tullut ehkä tuolla käytännön työssä myös esiin, että onko se sitten sillä tavalla, että jos ilmoitusvelvollinen päättää tehdä sen ilmoituksen, niin tarkoittaako se sitä, että poliisin täytyy se tutkia, vai onko siinä sitten mahdollisuutta vielä siinä kohden sitä sitten jollakin tavalla siirtääkin kenties muualle tai tehdä jotakin muuta sille asialle? No ihan täysin villasella sitä ei voi painaa, eli jotakin toimenpiteitä se vähintään aiheuttaa. Aina yhteydenoton lastensuojeluun selvitetään, että onko perheen lastensuojeluasiakkuutta, onko siellä jotain toimia tehty, onko siellä herännyt huolta lapsen tilanteesta, yhteydenotot huoltajiin. Ja lastakin kyllä aika matalalla kynnyksellä kuullaan, riippuen tietysti lapsen iästä ja siitä rikoksesta, mitä siinä epäillään. Mutta et kyllä se aina jonkinlaisen pyörän pyöräyttää siellä meidän päässä se tutkintapyyntö tai ilmoitus. Viranomaisyhteistyötä siinä sitten ainakin. Kyllä. Joo. No sitten tuli tämmöinen kysymys, liittyy varmaankin sitten näihin rikosten vanhenemisaikoihin, että mitäs jos on alaikäinen, vaikka esimerkiksi 15-vuotias kertookin jostain vaikka hänelle 8 vuotta sitten tapahtuneesta asiasta, niin mitäs tämä ilmoitusvelvollisuus ja muu tähän tämmöiseen asiaan suhtautuu? Erittäin hyvä kysymys, kauhean fiksua porukkaa sen. siitä ei tarvitse huolehtia. Vanhenemisajat on poliisin ja syyttäjän ja tuomiolaitoksen murhe, mutta se ilmoitusvelvollisuuspykälä ei rajaa sitä ilmoitusvelvollisuutta sen mukaan, että onko syyteoikeus vanhentunut tai onko rikos muulla tavalla vanhentunut. Eli ei tarvitse miettiä sitä ollenkaan. Jos on vain lapseen kohdistunut ja se lapsi on edelleen alle 18 vuotta, niin sitten vaan ilmoittaa. Se oli selkeä neuvo, ei tarvitse jäädä pohtimaan siinä enempää. No sitten siellä nostettiin myös tätä lasten ja nuorten välistä, esimerkiksi niin kuin kiusaamisväkivaltaa, ja sitten jos alaikäinen vaikka tekee jotakin tai suunnittelee väkivallan tekoja, niin mitäs poliisi niistä kommentoi sellaisista tilanteista? Tekee mieli sanoa uudestaan, että kauhean fiksua porukkaa, siellä ihania kysymyksiä. No jälleen se ratkaisee, että onko lapseen kohdistunut rikos. Eli se tekijä voi olla aikuinen, se voi olla lapsi, mutta jos sen tunnusmerkistön täyttävä teko, esimerkiksi nyt pahoinpitely, on kohdistunut lapseen, vaikka se tekijä olisi 13 vuotta tai se olisi 8 vuotta, niin se ei poista sitä ilmoitusvelvollisuutta. Eli ainoastaan se, että lapseen on kohdistunut rikos, niin se on se rajaus. Eli tekijä voi olla myös niin kuin alle sen rikosoikeudellisen vastuuiän, eli alle 15-vuotias, ja silti se ilmoitusvelvollisuus muodostuu. Mitä siinä sitten poliisilla tapahtuu, jos myös tekijä on tai epäilty on alaikäinen tai alle sen 15? No mitään rikosoikeudellista seuraamusta hänelle ei siitä voi tulla. Vahingonkorvausvelvollisuus toki voi, eli jos on esimerkiksi pahoinpitelyllä aiheuttanut vammoja tai rikkonut tavaroita tai muuta, niin toki sitä esitutkintaa voidaan tehdä niiden vahingonkorvausvaateiden selvittämiseksi. Ja sitten voidaan myös esitutkintaa tehdä sen selvittämiseksi, että mikä se syyllisyyskuvio siinä on, ja sitten myös lastensuojelun niin kuin toimien tukemiseksi. Eli selvitetään sitä tapahtunutta, mutta se ei kuitenkaan johda sitten syyteharkintaan tai sitten oikeudenkäyntiin tietenkään, kun henkilö ei ole oikeudellisesti vastuussa. Selvä juttu. No sitten vielä yksi tämmöinen kysymys.
tämä nyt varmaan riippuu vähän mistä näkökulmasta katsotaan, mutta sä katsot sieltä poliisin näkökulmasta, niin kysymys oli, että ilmoitetaanko enemmän henkistä vai fyysistä väkivaltaa? Aika usein ne kulkee käsi kädessä, eli jos, varsinkin jos on pidempään jatkunutta lapseen kohdistunutta väkivaltaa perheessä, niin siinä kyllä on hyvin usein myös henkisen väkivallan piirteitä, vähättelyä, alistamista, kiusaamista, tämmöistä, no, vanhemman vallan väärinkäyttöä. Että hyvin harvoin, en muista, että itse olisin käsitellyt sellaista ilmoitusta, jossa olisi ollut yksinomaan henkistä väkivaltaa. Mutta siinä lapsen kokonaistilanteessa voi olla, että se fyysinen väkivalta on aika pisara meressä, mutta sitten se muu haitallinen toiminta, jopa tämmöinen, minkä henkiseksi väkivallaksi, pahoinpitelyksi voisi ajatella, niin on sitten niin kuin vakavuudeltaan vielä merkittävämpää sen lapsen kannalta. Että niitäkin tietysti tutkitaan. Joo, katson täällä vielä nyt tätä päivittynyttä kommenttipalstaa, että onko täällä jotain, me ehditään vielä jotakin käydä. Yksi kysymys on täällä tämmöinen tilanne, että saako sen jotenkin tietoonsa, jos tekee sen ilmoituksen vaikka postin kautta, että onko se ylipäänsä tullut perille tai mitä tapahtuu siinä kohden, onko ilmoittajalla minkälaiset oikeudet siinä sitten tietää asian etenemisestä? Toki se mielellään kerrotaan, että onko se ilmoitus tullut perille. Välillä on nimittäin käynyt niin, että se on jäänyt välille ja sitten on tullut aikamoisia viiveitä sen asian selvittelyyn sen vuoksi. Et sitä voidaan kyllä varmistella ja siitä kertoa, mutta sen esitutkinnan ollessa kesken, niin se on lähtökohtaisesti asianosaisjulkista, jos sitäkään, eli jos se esitutkinta voi vaarantua, niin edes asianosaiset ei välttämättä saa tietoa niistä esitutkinnassa ilmi tulleista asioista. Ja seksuaalirikoksissa se salassa pito jatkuu myös esitutkintamateriaalin osalta sen jälkeen, kun esitutkinta on päättynyt, ja aika usein myös perheväkivallassa, kun kyse on yksityiselämään liittyvistä arkaluonteisista seikoista useinkin, niin ei sitä tiedonsaantioikeutta ole sitten semmoisella sivullisella, joka myös sitten tämä ilmoituksen tekijä on. Toki sitten esimerkiksi lastensuojeluviranomaiselle tietenkin kerrotaankin oma-aloitteisesti se lopputulos sitten, että mihin se poliisissa johtaa se ilmoitus. Joo, se oli täällä yhtenä. Ja sitten vielä tämmöinen ainakin tuosta nyt nousee silmääni, että miten sitten toimitaan, jos aikuinen kertoo hänelle vaikka lapsena tapahtuneesta seksuaalisesta hyväksikäytöstä, niin mitä semmoisessa tilanteessa tapahtuu? No, hän ei sovelleta enää lastensuojelulakia, koska hän on sitten jo aikuinen, eli 18 vuotta täyttänyt. Jos hän antaa luvan, niin toki sen ilmoituksen voi hänen puolestaan tehdä se henkilö, joka siitä hänen kanssaan siitä asiasta keskustelee. Mutta jos ei hän halua, että siitä ilmoitetaan siitä hänelle lapsena tapahtuneesta asiasta poliisille, niin hänellä on siinä asiassa sit harkintavalta, eli silloin sitä ei voi ilmoittaa, se on salassapitovelvollisuuden piirissä se asia. No sitten kysytään vielä, että saako nuori tietää oman asiansa tutkinnasta, jos on vaikka seksuaalirikosepäily tavallaan. Mä yritän nyt ymmärtää tämän koko kysymyksen, kun mä näen tämän vähän huonosti, mutta jos on esimerkiksi sellaisessa psyykkisessä kunnossa, että ei oikein jaksaisi sitä asiaa sillä tavalla käsitellä, niin miten tämmöisissä tilanteissa sitten menetellään? No, siis jos hän on sen rikoksen uhri, niin totta kai hänellä on oikeus saada tietoa siitä, että miten se asia etenee. Jos kyse on siitä, että hän ei halua sitä asiaa selvittää tai ei jaksa pointinsa vuoksi sitten tulla kuulusteluun tai muuten olla apuna sen asian selvittämisessä, niin sitten tietysti se otetaan huomioon, se on hänen itsemääräämisoikeutensa piirissä, ei tietenkään ketään voida pakottaa tulemaan kuulusteluun ja kertomaan asioista lastakaan. Se on itsestään selvää, että hän itse päättää, mistä asioista haluaa poliisille kertoa. Mutta aika usein sitten käy niin, että sen asian selvittämisen edellytykset on hyvin heikot sen jälkeen, jos asianomistaja eli se rikoksen uhri ei siitä itse halua sitten poliisille kertoa siitä tapahtuneesta. Hän on varsinkin seksuaalirikoksissa, niin
paras henkilö kertomaan, mitä on tapahtunut, kun yleensä ulkopoliisitodistajia ei sellaisessa tilanteessa juurikaan ole. Ja sitten meillä alkaa pikkuhiljaa aika loppua. Mä otan tämän yhden kysymyksen, koska tämä on hyvä ja tärkeä kysymys, mitä varmaan paljon siellä kentällä pohditaan. Eli mitäs jos sitten on tekemässä ilmoitusta, että vanhempi olisi kohdistanut epäillään väkivaltaa lasta kohtaan, niin mitäs se ilmoittaminen sinne vanhemmalle, että mitäs siinä pitäisi toimia? Loistava kysymys tämäkin. Jos kyse on asiasta, josta jo on tietoa, että sitä on käsitelty sen perheen kanssa, vaikka koulun opettaja saa tietää, että tämmöistä asiaa on lastensuojelussa käsitelty, ja periaatteessahan jokaisella taholla, joka sen asian saa tietonsa, niin on ilmoitusvelvollisuus, vaikka sitä asiaa olisi jo prosessoitu jossakin. Niin sitten nyt ei ole suurta vaaraa siitä vanhemmille kertomisesta, mutta mä toivoisin, että se ei olisi kuitenkaan se ensimmäinen reaktio siinä. Harmittavan usein sitä näkee, että tai meillä jopa saattaa olla tutkintapyyntö hyvinkin vereksestä rikoksesta, ja sitten on ilmoitettu vanhemmille vaikkapa koulusta siitä rikosepäilystä, usein jopa sille epäilylle itselleen, ja sitten sen jälkeen tehdään ilmoitus poliisille. Kun kyse on perheen sisäisistä epäilyistä, niin siinä on aina vähintäänkin teoreettinen mahdollisuus siitä, että siihen lapseen vaikutetaan jollakin tavalla hänen halukkuuteensa kertoa siitä asiasta, tai sitten siihen, mitä hän siitä kertoo. Se vaikuttaminen voi olla tahallista jossakin tapauksissa, mutta ihan myös tahatonta, jos vaikka tarkoittaisi kuinka hyvää, niin siinä voi joskus tapahtua vahinkoa. Niin sen takia toivotaan, että varsinkin mitä vakavammasta rikoksesta on kysymys, niin sitä herkemmin sit soitettaisiin siihen konsultaationumeroon ja kysyttäisiin, että miten toimii, että voinko mä tästä asiasta vanhempien kanssa jutella. Me hyvin mielellään pähkitään sitä sitten teidän kanssa. Hyvä, kiitoksia Saara ja Taina tästä aamupäivästä, ja tosiaan varmaan jäi kysymyksiä vastaamatta, niin me koostetaan niistä sitten sinne meidän nettisivuille. Siitä semmoinen vastaillaan niihinkin, mitkä nyt jäi ilman vastauksia, mutta tässä kohtaa meillä on nyt 15 minuutin tauko ja palataan tuossa 11:30. Julia Korkman jatkaa siitä sitten. Kiitoksia tähänastisesta.